Tässä videossa käydään läpi työajan seurantaan liittyviä ominaisuuksia Verstaanin järjestelmässä. Käydään läpi ensin työaikatietojen lisääminen mekaanikon näkökulmasta. Työaikatietoja pääsee lisäämään päävalikon työaikapainikkeen kautta. Painikkeen painamisen jälkeen päästään työaikanäkymään, josta on nähtävissä kyseisen mekaanikon aiemmat työaikamerkinnät työpäiväkohtaisesti. Luodaan uusi merkintä tälle päivälle painamalla lisää työpäivä-painiketta. Verstaani pyrkii esitäyttämään työaikamerkinnät, mikäli mekaanikko on merkitty tietylle työmääräykselle kyseisenä työpäivänä. Työaikamerkinnät täytyy kuitenkin aina käydä lisäämässä työaikaosiossa virheellisten merkintöjen välttämiseksi. Lisätään tässä esimerkkitapauksessa tunti hallin siivoamista mekaanikon työpäivän päätteeksi painamalla lisää ajanjakso-painiketta. Tämän jälkeen tallennetaan merkintä ja se on heti nähtävissä työaikanäkymässä sekä mekaanikolle itselleen että korjaamon pääkäyttäjille ja työnjohtajille. Mekaanikot voivat itse muokata ja poistaa omia työaikamerkintöjään. Pääkäyttäjät ja työnjohtajat voivat muokata ja poistaa kenen tahansa työaikamerkintöjä. Tarkastellaan seuraavaksi työaikamerkintöjä työnjohtajan näkökulmasta. Työnjohtaja näkee kaikki korjaamon työaikamerkinnät kootusti työaikanäkymässään. Näkymää voidaan suodattaa myös työntekijäkohtaisesti. Tämän lisäksi pääkäyttäjät ja työnjohtajat voivat tarkastella tilastoja työntekijöiden tuottamasta liikevaihdosta, työajoista ja tehdyistä työmääräyksistä työntekijät näkymän kautta.